Они там, не подойдут сюда. Jos sattuu jääpäin pieni nälkä yllättämään, niin sieltä löytyy mehua ja jotain välipala keksiä banaania. Vierestä löytyy sitten SPR, jos sattuu pieni kolhu käymään. Ja sitten löytyy S-Pankin neuvontaa myös samasta paikasta. Ja muistakaa käydä tuossa S-Pankin neuvonnassa lähtiessä, niin sieltä saa lapset pieni muiston mukaan. Sitten meillä löytyy Terrasta väkeä, Terrajohtaja Siparinen ja myyntipäälliköitä, Kulmasi Saula, Naisio Juhla ja Pasi. Пойдем овечку погладим, пойдем. Они ушли, мы и вот этих погладим, маленьких. Вот этих. Овечки ушли. Тут мы сменим овечку, будет козлы. На, смотри, вот так. Вот так. Ну погладь.